No niin, nyt tultiin tänne rannalle vähän kattelemaan, että miltä tämä näyttää. Täällä ei onneksi vielä ole hirveän kuuma, niin on ihan hyvä olla. Me aamupalalla katsottiin vähän, että mitä tänään tehdään. Tää taitaa mennä aika lailla tämmöiseksi naatiskeluksi, loikoiluksi ja ehkä täällä niinku paikkoihin tutustumiseksi. Me otettiin tosiaan 8 yöksi se hotellihuone, niin meillä tulee tämmönen välipäivä tähän. Paikka näyttää nätiltä ja tänään pitäisi olla hyvä keli, niin katsotaan, että pääsisikö tuonne uimaankin jossakin välissä. Mehän oltiin ajettu jo muutama päivä sillä niin kuin semmosessa kelissä, kun oli vähän niin kuin rasittavaa. Että siellä oli kuumaa tai kylmää tai märkää. Ja sitten se varsinkin Bosnia-Herzegovinassa oli niin kovat ne ruuhkat siellä teillä ja siinä meinasi tulla vahinkokin. Että siinä oli varmasti semmoista kertynyttä rasitusta. Kun nähtiin se entinen opiskelukaveri, niin se oli hirveän mukava semmoinen pysähdys siinä illalla. Joo, oli ihana kuulla, mitä he oli loma-aikana tehnyt ja niinku heistä huokui semmonen niinku ihana rauha ja he oli ollut niinku lomalla ja rauhoittunut ja nauttinut, niin jotenkin niinku huomasi, että itsellä oli pikkusen ehkä niinku rasitusta ilmassa ja stressikertoimet tavallaan siitä matkustamisesta ja eteenpäin menemisestä, niin oli niinku ihana jotenkin pysähtyä heidän kanssaan iltaa istumaan. No niin, nyt alkaa olla huolto tehtynä. Meillä on vaatteet pestynä ja pyörät mintissä ja sitten on kypärätkin on laitettu semmoiseen kuntoon, että niillä kehtaa lähteä tonne liikenteeseen. Aamu me maattiin tuolla rannalla tai istuskeltiin ja katseltiin, että mitä ihmiset touhaa. Ja käppäiltiin ja käytiin sitten vähän uimassa, mutta se nyt oli yhtä lämmintä kuin Suomessa kesällä se vesi, ettei siellä nyt kauaa olla. Mutta nyt lähdettiin katsoa, että löydetäänkö me jostain joku pizzapalainen tai vastaavaa. Saatais vielä syötyä. Mennään sitten varmaan katsomaan auringon laskua. Alkaa olemaan jo matalalla täällä. Wow. Täällä on aika nättiä. Mä muistan vaan sen, että me käppäiltiin siellä rannalla ja ihasteltiin niitä maisemia ja se oli tosi lämmin päivä ja palmujen alla istuskeltiin ja käytiin uimassa ja mä en muista ollenkaan, että me oltais huollettu. Huomenta. Huomenta. Täällä ollaan jo aamupalalla. Joo. Käytiin viemässä osa kamppeita tuonne pyörälle ja nyt on keli mennyt siihen silloin ajamisen kannalta parempaan suuntaan, että siellä on pilviä. Näkyyköhän tästä verhon läpi? Ei, sieltä näkyy. Joka tekee sen, että on hyvä ajaa, ei tule niin kuuma. Me lähdetään pujottamaan tuota rantatietä pohjoiseen päin. Se on ainakin 200 kilometriä sieltä, sitten pitäisi löytyä oikein kunnon mutkateitä. Sehän oli jännä, että me törmättiin siellä varmaan ensimmäisen kerran siihen, onkohan se nyt katolilaisuuteen liittyvä juttu, että ne soittaa joka välissä mitä kirkonkelloja. Ai niin joo! Ja sitten, että soitetaan yli 10 minuuttia putkeen. Se Paska-Vodahan oli aikamoinen turistipaikka, että siellä niin kun, ehkä ton reissun eka kohta, missä, no Mostarin sillalla oli nyt niin kun turisteja pilvin pimein, mutta tossa huomasi, että siinä oli se linja-autollinen turisteja tuli illalla ja niin kuin, vaikkei se ollut se sesonki edes alkanut, niin kyllähän siellä niin kuin, se kaikki huomasi, että se niin kuin, elää se paikka turismille, eli siellä sen kadun varressa oli kyllä kaikki mitä viikon tai 2 viikon lomaan tarvii, ja kuultiinkin siinä, että siinä oli niitä linja-autoreissuja sitten niihin lomakohteisiin siinä ympärillä, että oli sitä ohjelmaa myös tarjolla.
Mehän lähdettiin sitten Paskavorasta sitten pohjoiseen sitä Adrianmeren rantatietä. Se taitaa Kroatiassa olla Kasitie nimellä. Ja se on kyllä tosi hieno maisemiltaan. Taiettiin muistaakseni lähteä sit jatkamaan matkaa semmoisen pienen pilviharson saattelemana, että se oli niinku inhimillistä se ajokeli, mutta aika nopeasti se taivas sitten selkeni ja lämpötila kyllä niinku nousi. Se oli varmaan niinku, yli 30 astetta ja ensimmäinen niinku tosi hikinen päivä. Mitäs täällä tapahtuu? Koitetaan vaihtaa lamppua tuosta. Ai nytkö on Hondalla? Joo, sitten palotaan Tämmöstä tää on. Mutta keli on kohillaan. 25 astetta mittarissa ja kyllä lämpö ei tee pahaa jäsenille. Sieltäkö se pitäisi ujuttautua? Kukkuu. No sehän on jo melkein irti. Joo, se on työ kesken vielä. Pitää saada paikalta pinni, joka pitää sitä. Ai siellä on tinni. Siinä on semmonen metallisysteemi. Okei. Se vaan pitää se laitettua täältä sitten oikeaan väliin kiinni. Tässä kävi nyt niin, että se olikin aika helppo taas laittaa se, mutta otetaan tässä nyt samalla tuosta Ferrarista kuvaa, kun tuli tuohon tankille tuommoinen aika upean näköinen luomus. Juste. Siis tarkoitan autoa. Kiitos. Oliko ne ylös vai alaspäin? Alaspäin. Pitäisikö meidänkin vaihtaa tommoseen Ferrariin? Sillä he siis tuosta samassa autossa molemmat. Tadaa! Ne toimii! Kyllä. Taas se näkee. Tadaa! Olipa helppo juttu. Oli helppo. Mitenkäs hymyilevä Kokkolapajille kävi? Kävitkö suihkussa? Laitoin vähän kosteutta tähän paitaan. Mitenkäs sulle kävi? No mä vaan pienesti, mutta on vähän. Takki varsinkin, niin kun mulla ei ainakaan ollut mukana sitä tavallaan sitä takin sitä sisävuorta, niin huomasi, että niillä kylmillä ja sateisilla kelillä, kun lämpötila laski, niin se oli turha viileä, mutta sitten taas toinen ääripää, että kun lämpötila nousi, niin ei se ollut kyllä sit kauhean hyvä siihenkään, että kyllä siellä aikamoinen läkähdys tuli, mutta toi on aika hyvä kikka, että sen alla olevan paijan kastelee kylmällä vedellä, niin sillä saa hyvää helpotusta siihen, kun se kuitenkin se ilmavirta sitten viilentää sitä alla olevaa kerrosta. Joo, sehän vielä tuossa kelissä kannattaa tehdä niin päin, että kastelee ja pitää kaikki tuuletusaukot auki, niin sitten se tavallaan toimii tämmöisenä jäähytinlaitteena sen aikaa, kun se on märkä se paita. Mutta sitten jos tulisi vielä, nousisi johonkin 35-40, niin sitten kannattaa laittaa jo melkein ne tuuletuslukut kiinni ja huolehtia vain sitten, että siellä pysyy kosteus iholla. Että se on sitten taas vähän erilaista, mutta noissa keleissä niin se riitti ihan hyvin, että pari kertaa kasteltiin, olikohan Huoltamon vessassa, käytiin vaan hanan alla kastelemassa paita ja sillä sitten pärjäsi sen tunnin tai puolitoista, että ennen kuin tarvitsee tehdä uudestaan. Mm. Tie numero 106, joka menee semmoiselle saarelle mantereen vieressä, josta menee sitä saaren toista päästä lauttayhteys, niin se oli hirmu hyvä semmoinen kokemus, koska siellä tuntui heti, että niinku olisi toisella planeetalla ajamassa, kun se meni semmoiseksi aavikoksi maisema. Joo, tai siis se oli kivikkoa. Se oli semmoista isoa kivikkoa ja tosi karua. Siellä ei kyllä kasvanut yhtään mikään. Ja sitten kun se niinku, ympärillä oleva vesi tietysti vielä niinku, vahvisti sitä lämmön ja auringonvalon määrää, niin tuntui, että se oli kyllä niin karu paikka, missä me ajettiin.
Joo, se oli varmaan sen siihen mennessä reissun parhaita ajopätkiä. Ja varmaan niin kun itse rankkaan koko reissun yhdeksi parhaimmaksi ajopätkäksi sen tie 106, mikä oli siellä saaressa, josta sitten ajettiin sinne lautalle. Aivan semmosena, että sitä ei ole ennakkoon niin kuin tiedusteltu ja se tuli semmosena extemporana, kun katsottiin karttaa, että mennään tuota kautta, kun oli niin paljon sitä jonoa. Ja käännyttiin vaan pois sieltä rantatieltä ja se oli hyvä liikku. Ja mikä se oli se juttu, kun me lähestyttiin sit sitä satamaa, mistä se lauttayhteys lähti, niin siinä oli sitten joku semmoinen pikkukylä, niin heti kun siellä näkyi sitten poliisipartioauto, niin sä aloit kiusaamaan, että no niin, nyt ne tulee sakottamaan mua ja mä aivan paniikissa siellä, että ei nyt taas, että eikö ole jonkun muun vuoro välillä, mutta se jännä, että kun sitä kohtaa jossakin maassa poliisipartioon, niin sitä sitten zoomaa niihin jotenkin paljon tarkemmin, vaikka ehkä oli vaan ihan perusliikenteen valvontaa tekemässä tämäkin partio. Joo, toki siinä oli se, että meillä saattoi olla tilannenopeus vähän semmoinen korkeammalla puoleinen, että ne ei kiinnostunut lähteä meidän perään. Niin, ja varmaan moni muukin on tehnyt sitä, että kun lautalta tuleva liikenne tulee vastaan, niin sitten tulee se pieni kiireen tuntu, että ehtisi siihen seuraavalle lautalle, vaikkei meillä ollut mitään tietoa niistä aikatauluista, että milloin ja miten tiheesti niitä lauttoja menee, mutta ehkä siinä vähän sitten hoppuiltiin. Ja mun mielestä se kiireen tuntu ei tullut siitä, että ehditään lautalle, vaan sitten, että siinä oli semmoista tietä, jota oli mukavaa ja se oli tyhjää. Ai jaa. No oli se kyllä mukavaa tietä. Moro, mikäs täällä? No, Mitä täällä tapahtuu? tultiin tällaiseen lauttarantaan. Ehkä tommonen 5 minuuttia tässä ehdittiin nyt ootella ja sieltähän se tuleekin juuri sopivasti. Tää on vähän tämmönen karu paikka täällä. Ei kasva kyllä hirveän paljon mitään. Ja tämmönen aika lämmin paikka varmaan sitten kesällä. Nyt ei ole vielä paha. Tää on hyvä auringonottopaikka. Yes. Katsotaan, jos päästään tuohon lauttaan. En tiedä, pitäisiköhän sitä maksaa tai jotain. Sehän oli pieni paniikin paikka se sinne lauttarantaan tai lauttakivikkoon saapuminen. Siis se rantakin oli niinku semmoisen kivikon ympäröimä. Siellä oli muistaakseni joku semmoinen iso risti rakennettu niistä kivistä, niinku tavallaan ristimuodostelma. Ja mehän tultiin, se laski sinne rantaan, niin tultiin sieltä sitten siihen jonoon, mikä siinä oli. Ihmeteltiin, että siinä oli vähän semmoinen huoltorakennus siinä reunassa ja sitten vaan mentiin sinne jonoon oottamaan sitä lauttaa ja se olikin sieltä jo heti sitten tulossa. Lämpötila oli 1,000,000 siinä kohdassa, se oli tosi kuuma paikka. Ja mitäs sitten? Päästiinkö lauttaan? Niin ei päästy. No kyllähän me päästiin lauttaan, mutta pieni mutka käytiin, kun oltiin ehkä tututtu liian hyvälle siinä, että jossakin Norjassa kun ajat lauttaa, niin ottaa valokuvaa ja pistää sitten laskun perään tai sitten sä voit ostaa sitten henkilökunnalta sen lipun, mutta ilmeisesti tuolla eikä osattu lukea siinä huoltorakennuksen kohdalla kroatiankielistä tekstiä, jos se sanoo, että liput tästä. Niin se ei ollut huoltorakennus, vaan se oli lipunmyyntipiste. Joo. Niin tehtiin semmoinen pikakäännös siitä, että kypärä päähän ja pyörällä jonon perälle ja ottaa se lippu sieltä, mutta sitten nyt tehtiin kyllä tylysti ja ajettiin myöskin jonon eteen taas moottoripyörillä, että päästiin kyllä aivan hyvin sinne lauttaan. Mutta aika nopea käännös se oli kyllä. No oli, ja siis se oli se lämpötila ihan oikeasti, se oli niin törkeän kuuma, niin se ajatus siitä, että me ei mahuta, me ei ehditä ostaa niitä lippuja ja me ei päästä ja mahuta siihen lauttaan, niin pikkusen pisti vipinää kinttuihin. No joo. Joo, ja ajaminen oli kyllä huippua. Ne oli kivoja teitä. Ja kun sitten lautalta jatkettiin, niin siinähän oli sitä jonoa aika paljon ja se oli tosi syheröistä se tie. Ensin noustiin sinne niin kuin jonkun vuoren päälle ja sitten sieltä niin kuin ajettiin siellä ylhäällä, nähtiin se koko merimaisema ja sitten pikkuhiljaa niin kuin kiemurrellen myös laskettiin sinne rantaan.
Se oli hienoa pätkää. Mä muistan, että siinä alussa oli tosi paljon sitä jonoa ja mä ajoin sellaisen jonkun motoristin perässä. Siellä oli niitä moottoripyöriäkin aika paljon. Joo, siinä oli joku toinenkin porukka, jotka tuli. Olisikohan siinä ollut 5-6 pyörää. Ehkä vajaa 10 pyörää, jos meidän pyörät laskee mukaan, mitä oli siinä kaudessa. Sen mä muistan, kun mä en tiedä, sit oli jo se liikenne hiljentynyt tai me ajettiin niin kun, oltiinko me ohiteltu niin kun siinä eellä olevat ja päästiin tavallaan omaa tahtia ajamaan ja nautiskelemaan niistä mutkista. Toki mä jouduin hirveästi keskittymään siihen, että mä en siinä sivussa olevaan kallioon täräytä, että mä pidän ne ajolinjat niin kun fiksuina ja pysyn sun matkassa. Niin 1-2 yllättäen sieltä tulee sieltä mun takaa semmoset niinku kilpapyöräilijät, tai niillä oli semmoset niinku ajoasut, ja ne oli niinku vimpan päälle jollakin tämmöisillä kilpapyörillä liikenteessä, ja ne kallisteli sillä lailla, että mulla oli aivan niinku monttu auki ja hyvä, etten kolauttanut siihen kallioon, kun mä jäin katsomaan, miten hienosti ne kallisteli ne tiukat mutkat siinä ja niin kuin menivät tosi kovalla vauhilla ohi. Sillä että vau, ai tätä moottoripyöräilyä voi tehdä tollaikin. Se oli jännä kyllä. Niillä oli rekisterikilvet, jossa oli vain merkki, että Puola ja sitten oli jostain syystä laitettu joku lappu siihen päälle, että sitä loppua ei nähdä. Niillä varmaan oli aika selkeä suunnitelma, että mitä he on siellä tiellä tekemässä. Mutta se oli hienon näköistä, joo. Siinä tunsi olevansa, että tässä ollaan ihan tämmöisiä niinku sunnuntai-ajelijoita. Mutta siitä huolimatta se tie oli tosi mukava ajaa, että ei ollenkaan niinku vähennä sitä omaa kokemusta. Siinähän me otettiin jossain välissä tauko, jossa sitten katsottiin sitä, että mistä otetaan majoitusta. Ja me Bookingista löydettiin halpa talo vuokralla Selin kaupungista. Ja se oli niin kuin semmoisen sopivan matkan päässä. No? Mitä sulla siellä on? Tää on semmonen cordon bleu. Siellä on sisällä juustoa ja kinkkua ja sit siinä on lätkästy tällä lailla leivitetty tommonen viina. Onko herkkua? Tää on ihan ok. Parasta on, että kun tää on viileä tää paikka, kun tää on tämmönen linnu, niin täällä ei oo kuuma. Vau, täällä on tällainen museo täällä linnalla. Ehkä kierretään, kunhan olemme saaneet pienet massut pullolleen. Tuskin ne on kumminkin niin pullolla, että pyöritään. No? Massuni on niin pullollaan, että tekis mieli ottaa päikkärit. Täällä tykkiasemissa vai? Täällä on aika turvallista. Justi. Tossa oli se linnake, missä käytiin. Se on vissiin joskus 1500-luvun lopulla rakennettu ja osittain tuhoutunut sen jälkeen, mutta se on nyt rakennettu sitten uudestaan sen näköiseksi, kun se on aikoinaan ollut. Mitäs tykkäät terassista? Aika upeat maisemat. Ja tää on ihan jees. Meillä tuli itse asiassa vielä näköala tonne linnalle ja linnoitukselle ja se näyttää, että auringonlasku tulee vielä sinne. Ei huono. Se oli halpa ja tunkkanen. No niin. Mä pidän tämmösen taloesittelyn. Me vuokrattiin tämmönen kämppä täältä muutamalla, mitähän se oli, 3 senttiä. Täällä on yksi makuuhuone. Noin. Sitten täällä on toinen makuuhuone, joka me vallattiin numerosatu. Tuosta pääsee terassille, siellä on vähän vaatteita kuivamassa, kun tiin nyrkkipyykkiä. Sitten täällä on keittiö, olohuone, kyllä viimeisen päälle. Sitten täällä on erikoisuus. Tää on laitettu kuntoon tää pesuhuone. Täällä on hienot suihkukaapit ja kaikki. Sitten täältä löytyy myös tekniik. Mistähän tuo nyt on jostain kuolemantähdestä
lainattu. Täällä on nyt 70 astetta, kun se on ollut niin 2 sekuntia päällä tossa. Aivan mahtavaa.